Sitten toiseksi paras joutuu karsimaan. Silloin kolme ollaan semmoisessa näässä. Me ja Mikkeli. Sitten vedään pisteet. Viimeinen tipahtaa suoraan. Niin tuo sanoo Veikki tuo. Niinhän mekin oltiin tässä tiedossa. Niin mun mielestä mä oon sinne lukenut netistä ne. Niin mutta hän väitti, että suoraan viime vuonna. Tää punapaita väitti näin. Hieno! Lähetään sitä katsotaan. 5-6. Aina! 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 7-5. Nyt pitää tuottaa
tänne hetki. Teppi kädet. Menee ihan vähän aikaa, kun mä sen käyn suihkuun. Mennään syömään. Ottakaa tuo vaikka. Hieno! Vaihto! Sä menet saunaan. Lyönnit loppu. 7. Yes. Oikeeko? Se oli oikein. Semi ja Lauri, nyt löydät loppuun, niin sä voitat, jos setni jää. Hieno! Ei huono ole. 80. Varakori!